Haluan toivottaa lavalle maa- ja metsätalousministeri Jari Lepän. Oikein hyvää käpyristelypäivää kaikille hyvät ristelyosanottajat, yhteistyökumppanit, kaikki tyyli. On muuten hieno homma tulla puhumaan teille tänne ja aivan erityisesti nuorille ihmisille, jotka olette valinneet alaksenne metsäalan. Se on muuten tulevaisuuden ala. Voitte onnitella itse itseänne, toinen toisianne ja minä voin onnitella teitä erinomaisesta valinnasta. En voi oikein tietää, mikä muu ala kuin biotalouteen tavalla tai toisella liittyvä ala voisi enemmän olla tulevaisuutta. Ja siksi on oleellisen tärkeää, että tälle alalle tulee uusia nuoria, nohevia ihmisiä. Uutta teknologiaa tarvitaan, uusia oivalluksia tarvitaan, uusia ideoita tarvitaan, uusia tuulia tarvitaan, tai muuten tämä homma ei mene eteenpäin. Samalla, kun haluan teitä onnitella hyvästä valinnasta, niin samalla lyön teille kyllä kovat paineet. Teidän pitää homma hoitaa. Niin, että tästä saadaan koko suomalaiselle yhteiskunnalle, meille kaikille hyvinvointia, talouskasvua, työllisyyttä, kaikkea sitä, mitä Suomi voi tarjota niistä mainioista raaka-aineistaan, niistä mainioista osaamispotentiaalista, mitä meillä on, ja niistä hienoista investoinneista, tutkimustyöstä, mitä meillä tälläkin alalla on, ja aivan erityisesti tällä alalla. Suomi on saatu nousuun ja kasvuun, kun 3 vuotta sitten puhuttiin Suomesta Euroopan unionin sisällä, niin mitä oli se luonnehdinta, jota meistä käytettiin talousmielessä? Se luonnehdinta oli, että Suomi on Euroopan sairas mies. No, tämä nyt on epätasa-arvoista, että mies. Anyway, siis Suomi on taloudessa Euroopan sairas mies. No mitä se nyt on? Mitä nyt sanotaan Suomesta 3 vuotta myöhemmin? Se on terve nainen. Se on terve nainen, juuri näin, aivan oikein. Täällä etupenkki jo heti oli, se on rohkein mies täällä edessä istuu. Tervein nainen, eli me kasvamme nopeammin kuin yksikään muu Euroopan unionin jäsenmaa. Onko se tullut itsestään? Ei ole tullut itsestään, vaan se on vaatinut valtavasti uudistustyötä. Se on vaatinut valtavasti meidän yrityksiltä tulevaisuuden uskoa. Ja kuka tätä tulevaisuuden uskon viittaa ja lippua on liehuttanut? Kuka? Missä nyt se rohkein mies on? Metsäala. Juuri näin. Metsäala. Te olette ihan mykistyneitä nyt. Metsäala on sitä lippua liehuttanut. Metsäala investoi ensimmäisenä isosti meidän lamojen kaiken maailman talousalamäen jälkeen. Siitä se lähti liikkeelle. Kun Äänekoskesta tuli viesti, niin suomalaiset oli ihan huulipyöreinä, että hetkinen, metsäalahan piti olla menneisyyden ala, ja olipa joku sanonut, että tänne ei enää koskaan investoida mitään isoa, ja nyt te teette miljardin laitosta. Aika huima juttu. Mutta siitä lähti, ja väitän, että aika moni muu teollisuuden ala, elinkeinoelämän ala rohkaistui sen jälkeen lähtemään kehittämistyössä liikkeelle, kun metsäala näytti suuntaan. Se on muuten iso kiitoksen paikka metsäalalle myöskin tämä. Ja mitä on tapahtunut sen jälkeen? Eihän Äänekoski ainoaksi jäänyt. Vaan monia uusia investointeja on tapahtunut, hyvä niin. Ja edelleen piirustuslaudalla on useampia hankkeita. Ja uskon, että niistäkin toteutuu vielä vaikka kuinka moni. Eli alalla on hyvä boosti päällä, ja tämä boosti muuten jatkuu. Miksi väitän ja sanon suoraan ja siekailematta, että se muuten uskallan sanoa, että se jatkuu? Siksi, että tämä maailma haluaa muutosta. Ja minkä muutoksen se haluaa? Se haluaa päästä eroon fossiilisista raaka-aineista. Ja meidän on muuten pakko päästä, jos me meinataan tehdä tämän, oikeasti tälle meidän yhteiselle ilmastolle jotakin hyvää. Meidän on päästävä niistä eroon, ja siinä uusiutuvien luonnonvarojen kestävä käyttö on kaiken A ja O. Totta kai sen lisäksi uusi teknologia, uusi tutkimustieto, digitaalisuus, robotisaatio ja kaikki tämä tulee. Ne on vaan välineitä. Me haluamme tähän maailmaan uuden talousjärjestyksen, ja se ei ole enää fossiilitalous, vaan se on biotalous. Ja siksi tämä ala
voidaan rohkeasti sanoa, että tämä on se tulevaisuuden ala numero ykkönen. Mutta heti perään pitää sanoa, että ei se paljon auta, että meillä se kalikka kasvaa tuolla metässä hirmu hyvin paremmin kuin muuten koskaan aikaisemmin Suomen historian aikana. Ja me muuten tiedetään paremmin kuin yksikään Euroopan maa tai yksikään maailman maa, paljonko meidän metsät kasvaa, mitä niille kuuluu, miten ne voi. Yksikään maa ei muuten maailmassa tiedä paremmin kuin me tiedetään nämä omat mettämme. On tiedetty muuten 100 vuotta, sivumennen sanottuna. Ja tätä arvostetaan maailmalla myöskin erittäin paljon, että meillä on oikeasti tutkittua faktatietoa siitä, miten meidän merkittävi luonnonvaramme jaksaa. Ja mitä kaikkea on tehty, jotta kasvu on 60 vuodessa saatu 2-kertaistettua. Sekin on muuten aika kova juttu. Kiitos kaikille metsäalan ammattilaisille ennen teitä. Te vaatte vielä paremmaksi. Lisään teille hiiliä jalkojen alle, että muistatte panna tarpeeksi tossua toisen eteen, että kehitystä tulee. Tämä luo sitä tulevaisuuden kuvaa ja mahdollisuuksia. No metsä on tietenkin paljon monta muutakin asiaa kuin pelkkiä puita. Totta kai se tarjoaa paljon muitakin asioita, kaikki me sen tiedämme. Ja siksi kaikki tämä monimuotoisuudesta lähtien, riistasta lähtien, virkistyksestä, matkailusta, kaikista tästä lähtien, niin me voimme edelleen kehittää merkittävästi sen kestävää hyödyntämistä. Ja kaikki tämä pystytään tekemään yhdessä, kun se halutaan tehdä yhdessä, ja me haluamme tehdä sen yhdessä. Ei niin, että meillä suojellaan kaikki, tai että meillä pannaan kaikki sileäksi, ei tietenkään. Vaan että nämä on tasapainossa, ja me hyödytään isosti, yhteisesti, monipuolisesti tästä asiasta. Mä haluan kertoa yhden jutun. Tämä ei ole mikään juttu, tämä on ihan tosi asia tästä hyödyntämisestä, yhden malliesimerkin, joka on omalla kohdallani merkittävä sen vuoksi, että tämä on mun paras tunnustus tällä luonnonvara-alalla, mitä minä olen mielestäni koskaan saanut. Ja tämä liittyy metsästykseen, joka sekin liittyy tosi paljon metsiin tietenkin. Viime syksynä kaadoin hirven siihen kotitilani lähelle, uros hirven, ja sitten kävin hakemassa meidän silloin viisivuotiaan tyttären, että hän näkee sitten, että miten suolistetaan hirviä. No sitten suolistettiin se kahdestaan siinä, ja hän koko ajan kyseli, että mikä toi on, ja miksi isi on puoliksi hirveen sisällä ja niin edelleen. No, homma hoidettiin. Samalla viikolla hänellä oli sitten siellä päivähoidossa, niin hänellä oli käynti naapuri metsästysseuran metsästysmajalla ja siellä Lahtivajalla, siellä oli joku tilaisuus. Ja sitten kuinka ollakaan yhtä aikaa sinne tuotiin sitten suolistamaton hirvi suolistettavaksi sinne vajalle. Ja sitä suolisti sitten useampi mies, niin meidän tyttö oli mennyt, tämä ei ole siis minun näkemä vaan päiväkotitätin kertoma. Tyttö oli mennyt siihen suolistuspaikalle ja sanonut niille ukoille, että ihmeellistä porukkaa. Miksi teitä on näin monta, kun meillä isi tekee tämän yksin? Tämä oli muuten aivan huima tunnustus minulle eränkävijänä metsästäjänä, ja mä olen tästä erityisen ylpeä. Elikkä näin, tällä haluan myös sanoa sitä, että metsä tarjoaa tosi paljon erilaisia virikkeitä, erilaista hyvää meidän mielellemme, mutta myöskin perstaskullemme. Ja se on teidän homma tulevaisuudessa varmistaa, että näin myöskin tapahtuu. Puhuin tuosta digitaalisuudesta, se muuten tulee. Ja se tulee vauhdilla. Ja siksi myöskin hallinnon puolella, politiikan puolella, me haluamme edistää digitaalisuuden kehittymistä, robotisaation kehittymistä, joka on siis se väline tehdä asioita toisin, tehdä niitä paremmin, tehdä niitä tehokkaammin, tehdä niitä jopa ympäristöystävällisemmin tämän myötä. Ja siksi avoimen datan merkitys on tosi iso siinä, että me tiedämme, mihin asioihin me voimme puuttua, mihin tarttua ja miten me voimme hallinnoida mahdollisimman yksinkertaisesti asioita niin, ettei siellä monta ihmistä laukkaa siellä mettässä erilaisten asioiden kanssa, vaan että siinä on järki päässä. Ja tätä me tehdään koko ajan. Tämä on kesken, ei tämä ole vielä ollenkaan valmista, mutta hyvä suunta on. Ja tämä johtuu siitä, että sekin on tämän hallituksen aikana laitettu liikkeelle, eli byrokratian purku, normien purkaminen, hallinnollisen taakan keventäminen. Ja se on iso juttu, ja myös tällä alalla sitä on jo tehty asioita ja tullaan tekemään. Viittaa vaikkapa tulevaan
Kemera-lainsäädäntöä, niin sitä pitää saada nykyistä yksinkertaisempi, nykyistä kannustavampi, helpommin toteutettava asia. Eikä aikaakaan muuten, kun tulette, te tuutte näkemään vuoden varmasti sen, kun siellä metsäkoneet tekevät töitä itsenäisesti. Sekin tulee olemaan aivan vuoden varmasti näin tulee tapahtumaan myöskin tältä osin. Muistatte, Angela Merkel sanoi tuossa, oliko vuosi puolitoista sitten, niin hän sanoi, että vuonna 2035 vaatii erikoisluvan ajaa autoa. Siis ajaa autoa. Sen sijaan kyydissä voi istua kyllä. Ainakin Angelan kohdalla. Niin, voi olla Angelan kohdalla tietysti niin. Sitten. Mutta aika rohkeasti sanottu, mutta kyllä se autonominen liikenne, autonomiset asiat, niin ne tulee lisääntymään. Eilen viimeksi oli semmoisen auton kyydissä, joka ajoi itsestään. Tosi avusteisesti, ettei kyllä se vielä ihmisen tarvii, mutta kuitenkin se pysyi niiden viivojen välissä, tievivojen välissä. Eli teknologian eteenpäinmeno, se on ehdottomasti se on huimaa. Ja siihen meidän pitää vastata. Me emme voi jäädä makaamaan näissä asioissa tulee ja silleen, että odottaa, että joku muu jossakin muualla maailmassa tekee näitä asioita. Vaan meidän täytyy tehdä etukenossa ensimmäisten joukossa näitä asioita, niin kuin Suomessa on tehty metsäalalla, koko biotalouden alalla. Ja tämä linja pitää meidän säilyttää. Vain sillä me pystytään turvaamaan meidän kilpailukykymme ja meidän mahdollisuutemme saada kaikki se, mitä on saatavilla, niin ulos. Se on todella, todella tärkeä asia. Samoin on tärkeä asia, että me pidetään huolta koulutuksesta. Niin, että teille, jotka tämän alan valitsette, teille on hyviä koulutuspaikkoja, niin kuin nyt on. Tämä täytyy jatkua myöskin tulevaisuudessa. Koulutus tulee muuttumaan, sekin on päivänselvä asia, ei sekä saa ajan paikalleen makaamaan. Tutkimuksella on oltava riittävät resurssit, jotta me saadaan niitä uusia asioita aikaan. Se on ihan selvä. Tuotekehityksellä siihen pitää panostaa, jotta me saadaan niitä uusia tuotteita, jotta me saadaan niitä fossiilisia raaka-aineita korvaavia tuotteita. Nyt on paljon puhuttu muovista, että muovi tullaan, siis nykyisen kaltainen muovi, öljypohjainen muovi, tullaan korvaamaan jollakin muulla raaka-aineella, joka on uusiutuvaa, varmasti tulee. Kuka sen vaan keksi ensimmäisenä, niin tämän porkkanana, nyt mä laitoin niitä hiiliä, nyt tulee niitä porkkanoita hiilien päälle. Kuka tällaiset asiat ensimmäisenä keksii oikeasti? Se on muuten miljardööri. Eli tällä hommalla voi myös rikastua. Ja paljon. Ja se on mahdollista. Se on muuten käden ulottuvilla. Se vaatii niitä uusia oivalluksia ja keltä se muuten tulee, ei se tule enää meitä, ei se tule meitä. Mutta se tulee teiltä. Tämä oli taas sitä hiljaa teidän jalalle, että painetta siihen, että muutosta pitää aikaa saada ja muutosta ei myöskään pelätä saa, se on ihan selvä asia. Myöskin se asia, mitä olen havainnut ilokseni, että jota osoittaa myöskin tämä risteily. Että alan toimijat ovat yhä enemmän tekemässä yhdessä näitä asioita. Ja niin pitää olla. Me emme saa olla eri seurasia, emmekä saa olla omissa nurkissamme, vaan meidän pitää tehdä yhdessä asioita niin, että se hyödyttää kaikkia. Vain sillä tavalla me saadaan maksimaalinen kasvu ja hyötyy kolattua siitä pois. Ja tämä on oikein hyvä esimerkki tämä risteily, mikä teillä on. Teillä on täällä sidosryhmiä mukana. Monenlaista. Te voitte verkottua täällä ja kannustan siihen voimakkaasti. Voitte saada työpaikan jo itsellenne valmiiksi. Voitte tuoda jotain uusia oivalluksia peliin mukaan, tehdä itsellenne tykö ja niin edelleen. Kyseenalaistaa sitä, mitä tämä eturivi täällä ja itse ajattelee ja niin edelleen. Se on teidän hommaa. Ja sillä me saamme koko meidän yhteistyön tärkeää alamme viedä eteenpäin. Opinnäytetyöt, äärimmäisen tärkeä asia, harjoittelupaikat, mitä teillä nyt sitten näitä tarpeita on ja mihinkä olette päättäneet ryhtyä ja haluatte eteenpäin omassa elämässänne viedä. Näissä asioissa kannattaa olla aktiivinen, näissä asioissa kannattaa pitää tuntosarvet esillä koko ajan niin, että haistelee niitä muolimman tuulia, mitkä puhaltelee
ja hakee sitä muutosta koko ajan. Sanon yhden sellaisen, joka liittyy biotalouteen, enemmän kiertotalouteen, mutta sanon yhden esimerkin, kun puhun tästä, että se, joka keksii hyviä ideoita, siitä tulee miljardööri, niin tulee. Niin kerron yhden konkreettisen esimerkin, mitä haetaan vimmatusti tällä hetkellä joka puolella maailmaa. Siellä on vaikka kuinka paljon erilaisia tutkimusalustoja, kokeiluja, vaikka mitä on, pilotteja on liikkeelle. Se on jätevesien käsittely. Taas sanon sen, 20 vuoden päästä jätevesiä ei käsitellä niin kuin niitä nyt käsitellään. Vaan niitä käsitellään ihan eri lailla. Mitä tehdään? Ensinnäkin energia-asiat tulee otettua sieltä pois paljon paljon tarkemmin ja suuremmalla hyötyasteella kuin nyt. Ja toinen asia, niistä tulee otettua ravinteet pois, jotka käytetään uudelleen, menevät kiertoon. Ja kolmas asia, niistä otetaan haitta-aineet pois, jotka nekin tullaan käyttämään vielä uudelleen. Kukaan ei muuten tätä vielä keksinyt. Mä olin tuolla Viikissä puhumassa nimenomaan tämä oli mulla aiheena ja mä sielläkin sanon, että kuka haluaa miljardööriksi? Keksii tämä. Tässä se on. Helppo homma. Eikö se ole? Eli kyllä valtavat mahdollisuudet on näille asioille. Ja sitten lopetan siihen, kun sanon, että Suomi on monessa kohdassa muuten suurvalta. Me ei olla koossa suurvalta, me ei olla väestöpohjassa suurvalta, emme ole rikkauksien osalta suurvalta, mutta ainakin kahdessa asiassa, sen lisäksi me ollaan maailman onnellisin maa, joka on hieno juttu, ja me ollaan monella muulla mittarilla mitattuna niin aina top vitosessa, melkein joka asiassa. Mutta missä me ollaan erityinen suurvalta? Me ollaan metsässä ja vedessä. Ja nämä kaksi liittyy muuten erittäin vahvasti yhteen. Täällä on korrelaatio mitä suuremmassa määrin keskenään. Ja tämä on asia, jota me myöskin ja itse kaikin tavoin vien tuonne maailmalle sitä viestiä suomalaisesta kestävästä metsäklusterista, sen toimintamalleista. Se on meidän hommaa viedä sitä, että ymmärretään, mitä tämä meidän metsäpolitiikka, mitä meidän metsätalous, mitä meidän metsäteollisuus on, mitä meidän metsien monimuotoisuus on, mitä niiden nämä muut virkistysarvot ja niin edelleen ovat. Me ollaan semmoinen kummajainen kuitenkin, vaikka ne on meille itsestäänselviä asioita, mutta me ollaan kuitenkin kummajainen tuolla Euroopan unionissa. Ja otan ääripäin esimerkiksi. Ja nyt mä en puhunut kummajainen Juha sinusta. Herra ministeri, kiitos. Mä halusin tarkentaa, että jäänyt väärää kuvaa. Niin, otan ääripäät tuolta Euroopan unionista. Mikä yhdistää biotaloudessa Maltan ja Suomen? Ja vastaan itse, ei yhtään mikään. Ja sama unionia ollut. Eli kirjo, joka unionissakin, ja me ollaan vain osa maailmaa, osa globaalia yhteisöä, niin on valtavan iso ja siksi on oleellisen tärkeää, että me kaikki, te kaikki, täällä on paljon ammattilaisia, metsäteollisuus tekee valtavan hyvää työtä tässä, metsäjärjestöt tekee hyvää työtä tässä viestinviennissä, etujärjestöt tekee hyvää työtä, tutkijat ja niin edelleen tämän asian viennin osalta. Ja niin pitää tehdä meidän poliitikkojenkin koko ajan jatkuvasti, että siellä ymmärretään, mitä tämä meidän metsäklusterimme on ja mitä mahdollisuuksia se pitää sisällään ja miten me siinä toimimme. Summa summarum, hyvä Risten lisäntä, jota kysyin muuten, että ajaksan tätä laivaa, ei kuulemma aja, on delegoinut sen. Mä ihmettelin suuri, että musta se on kiva ollut. Jos mä oon Risten lisäntä, niin mä olisin halunnut päästä puikkoon. Tää ei halua. No niin, mutta oikein mukavaa, hienoa risteilyä teille ja menestystä valitsemalla hienolla alalla. Olkaa aktiivisia täällä ja pitäkää ne tuntosarvet ylhäällä ja ottakaa kaikki ilo ja hyöty irti. Risteilykollegiassa pitäisi olla ilo ja hyöty irti, mitä tästä risteilystä on saatavilla. Ja myöskin teille, hyvät sidosryhmät, niin myöskin omalta puoleltani kiitos siitä, että olette mukana täällä ja yhdessä olette lähteneet liikkeelle. Se on valtavan tärkeä asia ja ison arvostuksen ja kiitoksen aihe. Mukavaa risteilyä teille kaikille. Kiitos.